Johannes! mikä juttu tässä nyt on? Niinku, eikö se kuulu tähän peliin, että toi tää... Eikö se oo niinku kau... Miettikää nyt, vitsi kun ois hyvä, kauhupeli. Sit siellä on niinku asetukset, ja sä pystyt asetuksista pistään, että pelottavat asiat off, hyppypelästykset off, niinku... Niin, oi oi, ehkä mulla on jotain pointtia tossa jutussa, mut niinku oikeesti. Are you okay, Simon? I think you're bleeding. Oh, that's nothing. It's just my brain can't stop bleeding from the accident. Hmm? Here, take this. No, that's for later, for the scan. It's green. Ashley, I need to tell you something. Simon, please don't make this weird. No, it's not like that. What? What? Why now? Who's David Munchie? Hyvä dekki, et oot selkä. There's never enough time. For what? Aha! Christ. What? Tää makso monta euroa tää peli, et tota, mä odotan, että on tosi hyvä. Joku soittaa mulle, ihan kauhea ääni toi. Hi, Simon Jarrett? Yeah, that's me. My name is David Munchie. We spoke earlier. Puhuttu on nätti peli. I remember. Are you alright? Yeah, just a bad dream. Nyt on pikkasen tota vertical synkkiä tarvittais nyt. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages. Don't worry, I got it somewhere. Okay, great. Well, I'll see you in a couple of okay. hours. Okay. See you soon. Okay. Eli mulla on aivoissa jotain pientä häikkää. Ilmeisesti kolarista tullu. Selvä. Hey Simon, it's Jesse. You working this weekend or what? I knew there was something you were doing. Was it this weekend or next? Anywho, just shoot me a mail or something. Love you, miss you, mean it. End of messages. I swear, that guy has the memory of a goldfish. Huh? I even sent an email to remind him, didn't I? Oi oi, mä en näe sitä enää. Se katos. What? Come on, radioactive tracer fluid, where are you? What? Hold R. Ai, okei. Okay. Tää on aika siisti. Mut siis... Jos mä pistän sen toho. Ai ne pysy siinä sentään siinä päällä, okei. Okay. Joo, okei. Okay. Aika nice. Ei kun se oli ei, joo, mä mietin, että mitä alkoi tapahtua. Okei, eli tää on nyt kunnon peli. Tää on maksanut niinku 20 normaalisti ainakin, tai jotain 20. Ja tää on pitkä peli ja tää on niinku... Täältä voi olettaa, että tää on hyvä peli, koska arvostelut on sellaisia ja hinta on Steamissä ja tää on Steamissä eikä Gameboltissa. Okei, hooked. Okei. Mä tykkään heti näistä mekaniikoista. Nää on niinku tosi paljon kivemmat. Mikä tää on? Laitteri. Okei, pistää se. Kato, kuppi. Kutti. Ei, väärä nappi taas. Häh? Jos joku kopautuskulma, mutta ehkä se ei ollut mitään. Ei! Damn! Melkein. Oh man. Tästä tuli nyt mun elämäntehtävä. Tuu tänne. Okei. Syvyysnäkö ei oo nyt ihan parhaimmillaan näin mä. Oji! Ei, me pois. Oji! Onks se nyt lighter vai mikä se on? Ehkä se luki tossa, jos mä otan sen käteen. Oi, nyt se meni vielä paremmin. Hei, missä se kynä on? Where is the pen? The pen? Missä? Where is the pen? Mä jonnekin pistin sen ilmeisesti. Mä en pysty pistämään tota tonne sähkö. Me ollaan nämä Briteissä, koska meidän sähköpistokö on ton näköinen. Okei, tulepas ylös sieltä. Katsotaan, mikä palkinto meillä on. Meillä on... Nyt mä haluan nauttia tästä, kun tuo on vielä toistaiseksi ainakin rauhallinen. Ombra della sera Volterra. Oi, se on tommonen pitkä mies. Hot, tuolla ylhäällä näkyy jotain outoa, mutta se oli varmaan vain joku klitsi. Tai jotain, mä luulen. Mä toivon, että... Oi, siis damit. Joo.
Oi, oi, oi. En pudotellut mitään. Huhu, en pudotellut. Imuri! Imuri! Yeah! Oh man! Mä en pysty pyörittelemään. Oi! Oh no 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 no. Imuri! Mä en pysty pyörittelemään sitä. Näin ei imuroida. Siinä on hyvä, pehmeä siinä. Oo! Oh. Nättejä, tosi nättejä, toi ainakin. Onks mulla flasä? Ei oo flasä. Flasä, eli flashlight. Oo, oh, nyt on kuule kameralla. DSLR. No niin, se on tää näin PewDiePie taas näin. Tervetuloa Birdabone. Welcome to Birdabone. Today we are gonna record some scare PewDiePie. Okei, okay. Mulla on hienot objektit tässä näin. Niitä ei ehkä kannattaisi kauheasti tiputa. Oh! Ah, päästä irti! Mä haluun tän. Mä haluun tän ja mä haluun viedä sen tänne. Mä luulen, että se on tärkeä. Mikä tää on? Ota se käteen. Vitsi, mä tykkään tästä, mä voin poimia esineitä. Tää on niin siistii. Oh, tää on joku valokuvauskirja ilmeisesti. Onks täällä muuta, mitä mä voin ottaa käteen? Huh? Kuva, missä on kahvia ja maita. Okei. Okay. Oh! Oh, oh, ala kaadu! Ala kaadu, ala! Ei, ala kaadu! Ei, takasi! En mä saa sua enää pystyy! Oh man! Tuoli! Tuoli! Come on! Come on, tuoli, mä luotin suhu! Oh man! Hei, mä käytän tota sohvaa avuks. Ei! Ai, kun se on toi! Se on toi, joka siellä välkkyy! Tuolla! Siis, välkkyykö se punainen valo? Nyt me tuijotetaan tota niin kauan, että se välkkyy. Oh, kyllä! Okei, ei se ollutkaan glitsi. Vaan se oli aitoutta. Kuin aidossa talossa täällä myös... Jes, hyvä minä! Sitten ihan rauhassa vedetään se takaisin. Niin kuin muun muassa... Vois olla mahdollista, että myös niin kuin ottaa sit kahdella kädellä kiinni ja työntää sitä, mut... Täällä siis peleissä... Me käytetään tota avuksemme sohvaa ja sänkyä. Hei, mut kiva, täällä ei ollutkaan pimeä ja yöpimeä, vaan niinku täällä on valosa. Ja mä pystyn avaamaan verhot. Siis tää on niin siisti näköinen peli. Mun pitää pelata enemmän tällaisia pelejä. Pystyn pitää valoonkin olisi voinut pistetty päällä. Hyi yök, meillä on jotain kakkaa täällä näin. Ei kun siis sataa lunta, hee! Tykkäättekö te talvesta vai tota kesästä enemmän? Niinku mä itse tykkään kesästä, mä tykkään lämpimästä. Mä en tykkää kun alkaa tulee pakkasta ja tulee kylmä ja liukas ja autolla on vaikea ajaa ja jäätä ja pitää skrapata ja kaikkea kurjaa. Ja korvat jäätyy. Okei. Okay. Siinä on mä ja mun nainen. Grimoire. Se on joku paikka. Se on varmaan se kahvila. Kahvila, missä me ollaan. Aa. Joku Robin McConnell, Meet and Greet Book Signin. Hei, täällä oli se mainos. Katsotaan sitä. Joo, tää oli nyt se kirja, minkä signingin me mentiin. Joo, mä en jaksanut sitä nyt lähteä lukemaan, mut... Oh, kyniä. Ihanaa. Se on aika hauskan näköinen tyyppi toi. Tota me ei vielä katsottu. Okei. Aurinkoranta. Get well soon, love mom. Okei. 7.12. Troker Hearted. Mä en saa tosta mitään selvää. Commontion. En tiedä. Hei, kato, siinä oli piirrettynä toi miekkajäpä. Siistiä. Okei. Okay. Mennään kattoo. David, thank you again for participating in our research. The scan will be performed at the Pace Laboratories in Toronto, but science we are
Guess our access is a bit unpredictable. I will try to schedule a scan session for Saturday. I'll get back to you when confirmed. Okei, okay, me ollaan menossa johonkin skannaukseen. Toi antaisi ymmärtää, että me ollaan oltu jossain kokeilussa. New perception, eli uusi lääkitys. Your headaches have become less frequent. Your latest test show flame is solid recovering. Okei, okay, eli mä sain jonkun aivovamman ilmeisesti meidän kolarissa, mä luulen. Ja sitä on koitettu parantaa sit jollain tällaisella kokeellisella systeemillä. Niin mä tän ymmärrän. Me takas. Will continue over the coming months at least, and you will... The bleeding will continue... Miten se vuotaa verta aivot? Ei kai mulla on niinku aivot paljaana, niinku pistäkää laastari. Oi oi. We need to come to the hospital a few times to train the cavity to prevent the blood from... Okei, eli se verenvuoto voi olla siis sisäistä, ei se välttämättä tarkoita ulkoista, mutta se niinku... Tai siellä voi olla tahallaan reikä, että sieltä tulee verta ulos, ettei sinne tule painetta, okei. Stressi voi olla tappavaa. Niin tää antoi lääkityksen, joka auttaa noitten niinku painajaisten kanssa. Koita saada paljon lepoa ja lue se tarkkaan ne ohjeet. Oh, I forgot to hit send. Mä tykkään tästä ääninäyttelystä. But I've got the doctors tomorrow. Okei, okay, tomorrow on Saturday. Niin mä tän ymmärrän. Joku tänään on Saturday, hetkinen. Eli täks päiväks. Okei. Okay. Mut tomorrow, en mä voi enää sitä lähettää, koska se on today. No, voi vitsi. Okei, no send. No en mä haluis, koska siinä on väärä aika. Se on vähän niinku mä tein ton, että olkaa niinku, olkaa ensi perjantaina valppaana. Ja sit mä julkaisinkin sen, en keskiviikkona, vaan torstaina sen videon, niin sit se oli epäselvää, että oliko se nyt tää perjantai vai ensi perjantai. No, onneksi ainakin 60 ihmistä tajus, että se on tää perjantai. Okei. Okay. Okei, okay, avaa vaan. Siellä löytyy tollasia. Mikä tää on? Benalis? Summer Blockbusters. Okei, okay, ei kiinnosta. Downtown Axel kills young woman. Okei, okay, nice! Mun tyttöystävä kuoli. Driver distracted by her children ran on a red light. Because he had to blindside a car in the intersection, Broad Street and Spanish Road. The motor and the children traveling in that robust SUV left bruised but largely unharmed. Okei, okay, eli nämä, jotka aiheutti tämän kolarin, niille ei tapahtunut mitään. Ja, mutta me, eli se other party, ei ollut niin onnekkaita. Se osuu meidän niin kuin matkustajan puolelle, eli meidän Ashley Hall, meidän naisystävä tai vaimo, kuoli, koska sen keuhkoihin meni verta liikaa ennen kuin ambulanssi pääsi perille. Me ollaan Simon Jaret ja me selviydyttiin, mutta me saatiin pysyviä aivovaurioita. Claims it was accident and particular un... Eli noin joo. Ja niin, varmaan mä olisin voinut tehdä näinkin. Mut joo, toi oli enemmän ekstriimi. Mä tykkään ekstriimistä. Okei, okay, eli tää on tämmönen tekniikka, että mä pystyn ottaa sit kiinni. Okei, okay, täällä on meidän peili. Onpas likaista, yök pitäis pestä.
Kansi ylös. Alas, alas sit. Okei, ihan sama. What? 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 Se vaan avautuu uudestaan. Hei. Hei, lopputuomainen. Kiinni. Lopputuomainen. Spooky toilet. Pelottava kansi, joka avautuu itsestään. Huu. Huu. Okei, okay, että on vähän helpotettu, että tässä tarvii vaan vähän klikata, että se on okei. Okay. Oh no no no, älä mene sinne. Meillä on hommassa tahnaa ja kaikkea kivaa ja okei, okay, okei. Okay. Ah! Apua, apua. Takaisin. Tuonne ylähyllylle, siellä on hyvä paikka. Ah, joo, ei, ei liuu. Ja partaterä, en tiedä miksi mä tarvin kaksi, ehkä toinen on mun vaimon, joka kuoli. Kukku! Täh! Mä liuutan oi... automaattinen suihkuverho! Mä liuutan oikein, se menee auki. Ja vasemmalle se menee kiinni. Nyt se ei tiedä, miten se tekee, okei. Okay. Taas! Okei. Ei haluta pitää tohtoria odottamassa, eli mun pitää ilmeisesti mennä tohtorin luokse. Tässä oli kirja, mikä mun pitäisi katsoa. Häh? Näin, näin. Okei, mulla on tota aivan mahtava PS7, niin kuin näkyy tossa noin, se on huippu-uutuus. Meillä on muun muassa Massive Recall. On kyllä varmaan joku elokuva eikä peli. Right. Watching TV gives me headaches now. Thank you, brain. Okei, okay, hienoa. Me ei voi katsoa TV:t. TV on mun elämä ja me ei voi Netflix and chill. Mut ei voi. Muuten se on Netflix and kill. Vähän huono. Yritin, mutta ei. Onks täällä jotain? Paistin pannu. Wah. Wah. There it is. Wah. Aa, mun piti löytää nää pillerit. Okei. Okay. Oo, juu, tää on tämmöstä hienoa superlääkettä. Okei, okay, pitää painaa. Ja nyt mä alan juomaan mun hallusinaationestettä. Milk, but the taste. It's like sucking on a penny. Pahan makuista yökyi. Okei, tiskit tiski altaaseen, siis oikeesti. Tuo on ihan naurettavaa tällainen. Noin, pestään ne tiskit sitten, joo. Hei. Tiskejä ei jätetä tolleen. Tosin kaapit mä voin avata, koska mä en näin mä tiedä, mitä mulla on kaapit. Hei, kato ruokaa! That's food. Enpä se olisi huomannut itse. Voi, mitä nää on? Tiesittekö, että tota... esimerkiksi Espanjassa on niinku pelkästään sellas niinku, mitä me kutsutaan hylämaidoksi, eli isku kuumennettua maitoa. Just sen takia, sitä ei tarvitse pistää jääkaappiin, ja se on törkeän kätevää. Mutta jostain syystä niitten isku kuumennettu maito maistuu ihan törkeän hyvältä, kun meidän suomalaisten isku kuumennettu hylämaito maistuu pahalta. Että en tiedä, mikä se juttu on. Your mind, Jesse, pick up Midge for flowers for funeral. Ja me mennään vielä hautajaisiinkin, meidän oman naisystävän hautajaisiin. Kiva, onks noin roskia, voisko ne pistää roskiksi? Kuule, siisti, siistiä pädis täällä näin taas tämän. Noi, kaunista. Okei, okay. Tää oli hyvä kauhupeli, kun tässä ei ole tapahtunut vielä mitään, kun mä oon hyvä, jos päässyt ulos mun huoneistosta, niin sori nyt vaan. Mut mä haluan nyt nauttia tästä pelistä nyt ihan täysin rinnoin. Mä en voi muun muassa avata niitä vai? Ei, kun meillä on nyt kiire. Otetaan avaimet, ne me tarvitaan. Kengät, tarvitaanko me niitä? Ilmeisesti ei, tossa olisi lämmity, mutta sitä me ei tarvita. Lähetäs menee. Kingis on parempi kuin Eskimo. Niin siistiä.
Mikä? Mä katsoin, mikä toi käsi on tuolla ylänurkassa. Tuolla. Mä jo pelästyin, että huuhu. Mut ei. Hmm? Mä voin ignorata. Aika jännää. Jesse. Hey Simon, I got your email. Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered. Thanks. I should be able to come to the store after the scan. Don't sweat it. I got Matt and Chris help me out. Maddie from SNL? I guess you didn't hear. He's coming in full time, working the comic section. That's Ashley's job. Yeah, well, you know. Forget it. Works out, doing her any favors by leaving an empty spot. Not like she's coming back. Is everything okay here, buddy? Yeah, buddy. They found a way to reverse the whole, you know, dying thing. Dying thing? You're the worst support ever. What should I say? I'll see you later, Jesse. Don't burn the place down while I'm gone. Over and out, buddy. Okei, lämpimikseen keskusteli. Toi oli ilmeisesti mun kaveri, eli sille voi ehkä vastata tulevaisuudessakin. Ehkä. Just, ehkä. Oh. Where is everyone? Thought this place would be busy. Mitä? Lääkärin toimisto, eikä tää ois auki. Siis tähän on niinku rakenteella vasta. What is this? Valoa. Wow. Niin siistiä. Siellä on ihmisiäkin ulkona. Ja autoja. Vitsi, tää on hyvä. Vitsi, tää on hyvin tehty peli. Mä haluan lisää tällaisia pelejä. Nautin. Wow. Se, wow. Vain wow. Saanko mä olla ees täällä? Kuka tää laitonta? Hei, siinä on joku siisti paperi. Okei. Okei, eli siellä on jotain vaiheet, ja sitten me pistetään toi, ja sitten ne alkaa linkittyä, ja tapahtuu hyvä juttu. Myöskö sä lukee ton tarkemmin? Hei, muistitikku. Pystytkö mä tökkään näitä edes mihinkään? Mennään. Onks sitä mun? Where are you? Few hours I got... Hold on, Simon Jarrett, let's do this. I saw your laptop in the reception. Are you already here? Hi, Paul. Talk to Peace about getting the laptop. I empty reception area as a kind of a office, okay. Ja lähetetty. About the code changes, so I called security, talk to prophet. Okay. Note or something in case we forget. Okei, okay. Kokeillaan etsiä sen note. Note. Lampu. Ei täällä ole kyllä mitään notea, että ei ole täällä ainakaan, ellei se ole täällä jossain. Semmonen joku juttu. Okei. Okay. Improved reversed project technique tweak for right length. Tuossa on 2501, mä pistän sen ylös kaiken varalta. Jos se on se juttu, mistä se niinku puhuu, se koodi. 2501. Okei. Lähetäs menee sit. Mä tarvin sitä tässä näin heti. Kato, mä osasin ennakoida. 25. Mitä se oli? 01. Okei, nice. Okei, no. Nyt näyttää paljon paremmalta. Miksi tää sanoi mulle, että juokse? Mehän päästiin just tänne näin. Tohtori. Miksi mun pitäisi juosta? Hei, auki. Mitä jos me tarvitaan? Ei sit. What?
Siellä tapahtuu jotain erittäin, erittäin kiivasta tapahtumaa. Täällä ottaa. Okei. Tuonne skanneri varmaan pitää mennä. Mä en halua mennä sinne vielä. Mene ensin tänne, kun täällä on aukinainen huone. Täällä on isot serverit. Isot paljon tietokoneita. Pora! Pora kone! Prrrr. Valo päälle. Noi. Tuolla ja... Okei, tossa on vähän aukinainen tietokone. Mä vaan kävelen tässä päällä tälleen nätisti. Niinku ei mitään. Hei, tuolla oli joku jännä kuva. Hermosysteemi. Joo. Ton opitte koulussa. Tässä on siisti näyttö. Mä halusin niin tällaisen näyttösetapin. Kiitos. Iso ruisku keskellä pöytää, me pois. Tossa tapahtuu jotain paljon asioita. Hiiri! Me tarvitaan hiiri ottaa mukaan. Totta kai hiiri on erittäin tärkeä. Tärkeä hiiri. Avataan ovi. Ovi auki. Hiiri! Tule tänne! Oo, siinä on oikeesti ihminen! Mä luulin, että on yksi niistä peli... Oi, mä vaan viskasin sen hiiren pois. Simon Jarrett, right? Mä luulen, että on semmonen peli, missä ei oo muita ihmisiä. Mr. Munchie, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now. Is this part of your thesis work? Yeah, it's a study I'm doing with my colleague Paul Bird. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction. To help people like you. Oh, did you, take the tracer fluid? Yes, I did. Great. Well, we can start whenever you're ready. So... What exactly are we doing? We're gonna do a scan of your brain. Then we build a computer model of it and bombard it with stimuli. The program will help us to quickly iterate your treatment plan until it's fully optimized. In short, develop the perfect treatment for your condition. So it's not just a study, this will actually help me. I should hope so. Otherwise this would be a huge waste of time. Okay. Eli me mennään laitteeseen, joka niinku skannaa meidän aivot. Tätä ei pystytä tekemään vielä nykyelämässä. Skannaa meidän aivot niin hyvin, että me pystytään tekemään sitten tietokonemalli täydellinen. Tietokonemallille me pystytään sitten antaan hoito ja kattoon, että miten se vaikuttaa ennen kuin se annetaan oikeasti mulle. Tai samaan aikaan. You know I have a serious condition, right? You heard about the car crash, the X months to live deal? Yes, I heard. Must be hard having to hear that. As you know, it's because your brain is weakened so much that it can start to bleed every so often. And if it ever gets real bad, it will kill me. Well, we probably can't restore your brain completely, but we should be able to make those X months turn into years, decades even. And if you take care of yourself and don't do anything too crazy, we should be able to get you to outlive the best of us. Okay. Kuulostaa... Tai hienomaiselta. Mennääs tuoliin. Okei. Tällainen kypärä. Sitä on siistiä, kun mä kuulen nää jutut. Okei. Nice. Let me get this out of the way. You are Simon Jarrett, correct? Right. Canada, sorry. Munchie, born 1988, July 16th. Right. Flat neurograph, version 6. Good. All files in order. Will this hurt? It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken. Indians thought cameras would steal their souls. So, well, let's hope they're wrong. Ready? Okay. Say cheese. Okay. Jotain tapahtui. Mä tiesin. Jotain mitä? What happened? Hello? Mr. Munchie? Oh. Did something go wrong? Me mentiin mun oman mielen sisälle. Hei nyt, jos sä tykkäsit, niin paina tykkä nappiin. Siitä ylös nappiin ja tuet kanavani. Jos sä tykkäsit myös mus, niin harkitse pääkin. Painat kotila nappiin ja rupeet keskusteksiin.